Yeah. We're back! Legion Gym. Joo, okei, ihan nopeasti. Haluan toivottaa kaikille hyvää uutta vuotta. Sori, että en oo tehnyt 2 viikkoa videoita. Mut treenataan tänään, aina kun ollaan Legionilla, mutta me treenataan chest and back. Eli rinta ja selkä, ja me aloitetaan penkillä. Mut joo, aloitetaan video. Treenaa meidän kanssa chest day. Chest day. Ja treenaa jalat, sitten alkaa niin. Basic me, ei mennä treenaa jalkoja vähän, kuten tarpeeksi. Tiedätkö paljon kun lopettaa yhden koulun? Okei, me lämmitellään eka penkkiä ja sit pistetään tankoon vähän painoa. Okei, me aletaan nyt treenaa ihan kunnolla. 60 kiloa tangossa. 60 kiloa, jos et kuulu, tää mikki on tässä edessä, niin 60 kiloa. Mä tähtään 10. Nyt testataan 4 sarjaa 10 toistoa, joten kuva. Okay. No se idea, että ei lähde paljon niin kauan. Ota kertoa toinen. 2. Okei, sama kun noi vetää penkkiä. Mä vedän vielä mun 3. sarja. Sitten vielä 1. Joo, nopeasti kerron, että eilen me mentiin Nikon kanssa tuonne JPIlle. Niin, treenattiin siellä. Meidän piti treenaa jalkoja. Mut sit me oltiin silleen, että niinku fuck it. Me treenattiin chest. Mut sit me tajuttiin, että vittu meidän pitää treenaa. Mutta mä tein jotain tyhmää. Ja mä rikoin mun jalan. Mä rikoin mun jalan ihan varmasti, koska mua sattui ihan vitusti, mä en pysty kävellä kunnolla. Joo, ja vitun tyhmää multa. Mä en lämmitellyt kunnolla, niin ärsyttää nyt. Mut joo, ei voi mitään. Noniin, mä menen tekemään nyt mun 3. sarjan. Moro. Viimeinen sarja, 10 toistoa, 65 kiloa. Come on! Nois. Kuvaksi. Okei, seuraava liike. Me tullaan täältä. Tehdään noin 10-12 toistoa. Tullaan täältä eteen. Puristetaan rintaa. Sitten kun ollaan saatu 12 tai 10, niin tullaan täältä alhaalta näin eteen vielä. Puristetaan loput mehut täältä pois. Let's get it! Sori, jäin puhumaan kaverin kanssa, mutta tää on viimeinen sarja.
tähdätään joku 8-10 toistoa. Siinä se oli. Okei, sit mennään treenaa selkää. Seuraava liike. Toi. Niko hoitaa mulle ihan vitu hullut kulmat, joten nopea päivitys. Kuntosali vessassa. Weak. Okei. Mitäs nyt? Mun piti kertoa, että joululomalla tai joululoma-aikana mä en ole käynyt vielä kertaakaan, tai mä en käynyt kertaakaan kuntosalilla, mutta nyt eilen, siis mä kerronkin tää teille, eilen mä kävin tuolla JPI:llä, täällä perusryhmän kuntosalilla. Kävin treenaa, paskoin mun jalan, ei siitä enempää. Ja sitten tänään oli paljon parempi treeni. Treenattiin siis selkää ja rintaa, sitten vähän olkapäitä ja se oli siinä. Oli hyvä treeni. Ja pikkuhiljaa takas kuntosalille. Voimaa meni ihan sikana, ainakin jaloissa. Ja vielä toi, että älkää tehkö niin tyhmästi, että kun mä en niin lämmitellyt jalkoja niin paljon, niin sen takia mun jalka meni paskaksi. Joten treenaan tyhmästi. Mutta hei siinä mitä, mä lopetan tämän videon tähän. Kiitos kun katsoitte videon ja pistäkää tykkäys ja paljon videoita on tulossa enemmän. Ja se oli siinä. Kiitos vielä ja moikka!